Mennään nyt sillä, että tässä oli siis, näissähän on tietysti tosi paljon nyt samoja asioita mun ja Ritvan dioissa, niin kuin aina nyt tässä vaiheessa. Viime hetkessä ollaan tehty paketteja, eikä niitä kauheasti ehditty yhteen katsoa. Mutta mä menen nyt niin näitä, että mä nostan sellaisia asioita, ja varmaan menee vähän ohi diojenkin, koska nyt sitten huomasin joitain asioita, mitä meidän alueella on ehkä ajateltu vähän järpäisesti eri tavalla tai sillä lailla nostettu erityisesti näistä, koska täällähän oli paljon niin kuin laidasta laitaan niitä, että miten siellä Rukkasessa on tehty. Miten täällä on menty eteenpäin. Tässä on nämä ihan samat asiat, mitä tuli tuossa diassa, että on nämä, kuuluu kauhean kovalla itselle, että eikä se sinne kuulu. Saako sitä kauemmas? No jos nyt olisi vähän parempi. Niin näille vaativimmille. Ja tässä meidän alueessa, Tampereen OT-keskusalueessa, siis on Pirkanmaa ja Kanta-Häme. Mä olen tosi iloinen, että täällä on nyt sit oikeasti saatu mukaan muitakin kuin siinä meidän työryhmässä olleita. Työryhmähän meillä on ollut alusta asti koottu, että siellä on edustajia kaikista maakunnista. Ja sitten siellä on sekä sosiaali- ja terveydenhuollon puolelta. Pikkusen viiveellä saatiin sivistystoimia mukaan. Oli kyllä kutsuttu alusta asti, mutta nyt jotenkin se konkretia tuli vasta nyt sitten oikeastaan VIP-verkostojen myötä, kun VIP-verkostot alkoi toimia. Ja sen verran haluan nyt sanoa, jos katsotte ympärille, että kun täältä puuttuu, täällä on siis meidän erikoissairaanhoidosta nyt somatiikkaa on ja kehitysvammahuollosta on, mutta kun täältä puuttuu lasten ja nuorisopsykiatria, ei johdu siitä, että he olisivat mukana työskentelyssä, vaan siellä sattuu olemaan nyt Pälvi Kaukosen juhlaseminaari, eli pitkäaikaisen lastenpsykiatri. He ovat kaikki varmaan siellä. Pälvi on ollut sellainen, joka on ollut tosi keskeinen henkilö tässä, myös tässä OT-työskentelyssä nyt, että oikein niin kuin kantava voima. Ja sitten tässä oli tämmöinen, että tämä yksi OT-keskuksen tehtävä on niin kuin etsiä niin kuin vastauksia niihin ongelmiin ja palvelutarpeisiin, mitä me ei nyt tällä hetkellä pystytä ratkaisemaan. Me kaikki tiedetään, että meillä on olemassa semmoisia asiakasryhmiä, joita niin kuin arkikielellä sanotaan, pallotellaan sitten. Et ne ei oikein niin kuin tuntuu, että joka puolella sanotaan, että me ei nyt kyllä tälle pystytä mitään. Ja tämä on niin kuin tarkoitus, OT-keskuksen idea on, että semmoista asiakasryhmää ei voi olla, vaan silloin siitä otetaan koppia niin kuin yhdessä. Eli tarkoittaa semmoisia tilanteita, kun tarvitaan monialaista tiedontuotantoa ja työskentelyä. Ja tässä monialaisessa työskentelyssä, että sehän on muutenkin nyt siis koko Lapessa ihan kautta linjan sieltä matalalta kynnykseltä asti, niin ei puhuta pelkästään siitä semmoisesta yhteistyöstä, mikä tarkoittaa tietojen vaihtoa ja sovitaan työn jakoja. Ei missään tapauksessa pelkästään sitä, vaan mennään niin kuin askelta pidemmälle, että yritetään oikeasti sen yhteisen tiedon kautta löytää jotain uusia ratkaisuja asioihin. Ja sitten täällä on myös tämä uusien tilanteiden ja ilmiöiden haltuunottaminen. Tuolla tuli siinä ihan aloituspuheenvuorossakin sitä, että pitäisi olla vähän jopa ennalta, että haistella, että mitä on tulossa ja valmistautua niihin. Että se on semmoinen OT:n tehtävä kanssa. Meillä on ehkä pikkusen täällä Suomessa ainakin semmoista, että nytkin kun yksi hyvä esimerkki on maahanmuuttoasiat, jotka kaikki tietää ihan hyvin, että ne on tulossa, tännekin tulee tiettyjä kysymyksiä, mihin olisi varmaan ihan viisasta valmistautua, mutta jostain syystä se on aika hidasta se valmistautuminen, kun ei se vielä meillä näy. Ja OT:n idea on tämä tämmöinen ketterä reagoiminen, että sitten kun tämmöiseen uuteen ilmiöön on saatu mallinnettua joku toimintamalli, niin se palautuisi sinne erityis- tai perustason työskentelyksi. Se on, niin kuin, me puhutaan myös niin kuin ohjelmallisuudesta tämän OT-tutkimus- ja kehittämisen yhteydessä, että ne ei, niin kuin asiat ei sinne ole kiveen hakattuja, vaan se tosiaan on reagoiva semmoinen rakenne. Ja tässä on nyt kuvana ihan sama, että kun on erikoissairaanhoito ja sosiaalihuolto, jolla on myös keskittämisasetuksessa, erikoissairaanhoidolla on siis jo siellä ne omat vaativimmat asiat, sosiaalihuoltoon on työn alla kovasti tämä keskittämisasetus, joka liittyy myös sit niihin työn jakoihin. Mutta tämä ihan keskiössä on koko ajan nyt ollut tässä työskentelyssä nämä yhteiset
se, että mikä on sitä yhteistä aluetta, siihen on erityisesti keskitytty. Tässä mä vielä on niin kuin sillä ja avaan sitä, että maakuntaa laajemmalle yhteistyöalueelle keskitettävät asiat, eli nyt puhutaan maakuntaa laajemmalle yhteistyöalueelle, ei OT-keskuksiin. Tämä ei tarkoita, että nämä kaikki on niitä. Me ollaan kyllä ajateltu meidän alueella ihan selkeästi se, että niitä keskitettäviä asioita voi olla muitakin kuin OT-tason asioita. Ja lähinnä nyt puhutaan niistä, että mitä löytyy terveydenhuollosta, sosiaalihuollosta, semmoisia, joissa on kuitenkin olemassa selkeät hoito- ja palveluketjut. Ja niissä ei välttämättä ole monialaisen yhteistyön tarvetta, niin me ei ajatella, että ne olisi niin kuin sitä OT-keskuksen asiaa, vaikka niitä keskitetäänkin. Välttämättä on myös varmasti niitä, jotka on ihan selkeästi, mutta ne ei kaikki missään tapauksessa suoraan sinne mene. Silloin meille ehkä se 1% riittäisi. Mutta keskiössä on tosiaan tämä kompleksisuudesta johtuva keskittämisen tarve. Eli ne on monimuotoisia, epäselviä. Nopeasti muuttuu ne tilanteet ja niissä on se, että tavallaan se yhteistyö pitää olla ihan jatkuvaa senkin takia, että tämä kompleksisuus on luonteeltaan semmoista, että me ei voida tehdä kauhean semmoista yksiselitteisiä pitkälle meneviä suunnitelmia, kun kompleksiset ilmiöt, niissä ei ole semmoinen, se kausaliteetti on hyvin semmoinen heikko, että sieltä ei pystytä ihan selkeästi rakentaa, että jos me tehdään näin, niin tapahtuu noin, kun siihen vaikuttaa niin monta asiaa, että ne on yllättäviä ne muuttujat sitten. Ja sen takia se yhteistyö pitää olla semmoista niin kuin jatkuvaa ja tiivistä, jotta me pysytään siinä kärryillä. Ja sitten täällä on vielä tämä tosiaan palvelujärjestelmän toimimattomuutta. Se nyt liittyy esimerkiksi niihin uusiin ilmiöihin varmaan on semmoista, jossa ei ole. Mutta ne, mikä tekee sitä, niin on tämä näkökulmien yhdistämisen vaikeus, koordinaation puuttuminen, työn epätahtisuus, tehtävien tiukka rajaaminen. Sitähän on kaikilla tasoilla toki, mutta ehkä se on yksi sellainen, missä OT-keskuksessa nyt on ajateltu, että pitäisi sitä jotenkin ottaa haltuun. Tuolla on vielä viimeisenä sellainen, joka nousee tosi paljon, kun meillä on nämä juuri nämä asiakasryhmät, joista mainitsin, jotka ei oikein kuulu kellekään, joita ei pystytä auttamaan, niin meillähän on vähän semmoinen taipumus, että se tulkitaan, että ne on niin hankalia asiakkaita. Kun ei ne tee niin kuin me suunnitellaan, eikä ne toimi sillä tavalla, niin mielellään tietysti käännettäisiin se niin, että kysymys on siitä, että meillä ei ole tarjolla olevat palvelut, ei pysty heidän tarpeisiin vastaamaan. Että se ei ole niistä, niiden asiakkaiden vika tässä tilanteessa, vaan siitä, että palvelut ei vastaan. Tässä oli näitä, pitäisikö näitä nyt kuitenkin käydä, tuossa oli kyllä jo äsken mitä ne oli, mutta tätä voitaisiin ehkä hiukan pysähtyä. Minkälaisia, meillähän on ollut tällä meidän alueen ryhmällä, me tehtiin silloin, kun se valtakunnallinen työskentely alkoi, niin työnjakoa tosiaan, että mihin keskittyy mikäkin alue. Ja tämä porrasteisuus, nimenomaan oikeastaan sosiaalihuollon porrasteisuus on ollut se ongelma, koska terveydenhuollossahan se porrasteisuus on jo. Ja tätä on tehty sitten täällä meidän alueella tosi niin kuin paljon tätä työtä, siis näitä on mietitty ihan tosissaan. Ja tämmöiseksi se on oikeastaan muotoutunut, mikä on siis ihan nyt yhteinen listakin. Siellä on ensimmäisenä tuolla on tämmöinen, että vanhemmilla monialaista osaamista edellyttäviä erityisen vaativien palvelujen tarve. No sehän on oikeastaan käytännössä kaikissa näissä sitten, kun me puhutaan lasten ja lapsiperheiden palveluista, niin kyllähän siellä, no ei kaikissa, mutta kyllähän se hyvin keskeinen, että vanhempien ongelmistahan niissä on sitten pitkälti kyse. Tähän sisältyy esimerkiksi, no siellä on vaikka esimerkiksi rikosseuraamus vankilassa olevien perheiden lapsia ja näin. Tai sitten on vaikeita mielenterveysongelmia vanhemmilla tai vaikea päihdeongelma. No sitten siellä on lapsen tai nuoren kohdistuva seksuaalinen hyväksikäyttö tai muu väkivalta tai sen epäily, joka tuli jo tuossa, että ne oikeuspsykiatriayksiköt oikeastaan onkin jo sitä varten olemassa. Korkean riskin väkivallan uhan alla elävät lapset ja perheet, vakaviin ja harvinaisiin rikoksiin syyllistyneiden lasten ja nuorten tutkiminen ja hoito. Se on varmaan yksi sellainen ryhmä, joka on tällä hetkellä aika heikoissa kantimissa. Et meillä on Suomessa niinku sellainen nolotilanne, että täällä on alaikäisiä tuolla aikuisten vankiloissa ja
se on joskus vähän semmoinen helppo ratkaisu sitten, kun niitä on niin vähän, niitä ei ole kuin muutama, mutta ei heitäkään saisi unohtaa. Ja tietysti se systeemi pitäisi olla niin, että tämmöiseen tilanteeseen ei jouduta. Sitten on vaikeasti vammaisten ja kehitysvammaisten lasten, nuorten ja heidän perheidensä vaativaa erityisosaamista edellyttävät palvelut. Ja meillä on onneksi aika monesta ryhmästä on täällä vielä iltapäivällä puheenvuoroakin. Että tämä TAUSin kehitysvammahuolto on semmoinen ollut juuri aika semmoinen hyvä esimerkki, että siellä jotenkin nyt jo tiivistyy se OT-keskuksen ihan se toimintaideakin ja malli, että minkälaista tavoitellaan. Sitten täällä on erityisen vaativan lastensuojelun monialaiset sijaishuollon yksiköt, niin se täytyy tuossa, taisi Ritva mainita, että koulukoteja on kaikilla alueilla, mutta meidän alueella ei ole. Että se on meillä nyt semmoinen, joka pitää, siitä on ihan yhteinen ymmärrys, se on ollut jo ennen kuin tämä OT-kehittämistyö alkoi ja sitä on oltu niin kuin täällä esimerkiksi TAUSin ja Tampereen kaupungin välillä virittelemässä, mutta se on jäänyt niin kuin muiden, tässä on muutamia hankkeita ja projekteja päällä, niin sen alle niin kuin semmoiseen lepotilaan, mutta sitä ei ole unohdettu ja nyt sitä on vielä tässä työskentelyssä laajennettu, että me tarvittaisiin varmaan semmoinen niin vaativalle porukalle, että se olisi kolmen maakunnan yhteinen oma laitos, että se tullaan kirjaa sinne meidän suunnitelmaan, mikä me nyt jätetään, että sitä pitää jatkaa ja jonkun pitää ottaa siitä koppia. No, lastensuojelun vaativimmat palvelut, maahanmuuttaja- ja turvapaikanhakijalasten erityisen vaativat eropalvelut on semmoinen kirkas selkeä esimerkki. Me puhutaan näistä kroonistuneista erotilanteista, jotka ei ratkea sillä, että käräjäoikeus antaa päätöksensä, vaan lapsen kannalta se tilanne jatkuu edelleen. Sitten siellä on vielä viimeisenä noin alhaalla, tuolla on tuo vaativinta erityisosaamista edellyttävät lasten ja heidän perheidensä sekä vauvaa odottavien päihdehuollon erityispalvelut. Mä en puhu nyt siitä enemmän, kun se tulee mainittavana. No tässä on nyt, mä vilautan teille tämmöistä, kun no mennään sen verran vielä tähän taaksepäin, että kun näitä katsoo, niin nämä on näin laitettu, mutta näissähän ei ole mitään kriteereitä. Eihän näistä, niin kuin, me ollaan edelleen senkin niin kuin kysymyksen äärellä, että missä se raja sitten kulkee, että on erityisen vaativa palvelun tarve. Tämä tietysti tämä ongelma on erityisesti sen sosiaalihuollon luonteen takia. Terveydenhuollossa pystytään ja on rakennettu kriteeristejä ja on selkeitä mittareita, mutta sosiaalihuolto on luonteeltaan semmoista sosiaalityö, että niitä ei voi sillä lailla mitata kauhean kirkkaasti, vaan siinä tarvitaan aina myös sitä. Mä tuossa aamulla mietin, että mikä sana on. Mulla tuli mieleen, että se on semmoista niin kuin ammatillista inhimillisyyttä tai ammatillisesti inhimillistä ajattelua, joka niin kuin koostuu siitä, että sulla on se tietoperusta, mutta myös niin kuin pitää olla sitä kokemusta näistä tilanteista, että opitaan jotenkin niin kuin sen kokemuksen ja tiedon avulla sitä tilannetta hahmottamaan semmoisena kokonaisuutena. Se jotenkin se löytyy vasta sieltä sitten se raja. Ja me ollaan siis hahmoteltu tämän meidän porrasteisuustyöskentelyä aikana tämmöistä jotenkin, että miten niitä voisi sitten, niin kuin, niitä, kun siellä on paljon sitä tietoa, kun sosiaalihuollossa tehdään se palvelutarpeen arviointi, sieltähän kertyy iso määrä kaikenlaista tietoa sen lapsen ja perheen ja lähiyhteisön tilanteesta, että miten niistä sitten voisi työntekijä tai se tiimi vetää yhteen, että kuinka kompleksisessa tilanteessa me ollaan. Tässä on nyt ne kompleksisuuden niin kuin, tavallaan ulottuvuudet, että on niitä tilanteen harvinaisuus, eli on niin vaikeita, semmoisia harvinaisia asioita, että sitä tietoa ei välttämättä ole kaikilla. Sitten on tämä järjestelmän toimivattomuuteen liittyvät, mikä oli se, että meillä ei tosiaan ole niitä vielä niitä sopivia palveluita. Ja sitten on tämä juridishallinnollinen monimutkaisuus, että kun siellä on niin monen lain ja nykyään jopa monen maan lain alla toimitaan. Ja se ajatus ihan lyhyesti, mä nyt sanon, että on niinku semmoinen, että niistä mietitään sit siitä olemassa olevasta tiedosta se kokonaisuus. Ja jos se ylittää sen pistemäärän tietyn, niin sitten olisi sen OT-keskuksen ainakin konsultaation tarve, että mietittäisiin heidän kanssa. Me ollaan tätä mittaria nyt hyvin pienimuotoisesti kokeiltu tässä 6 erikokoisessa kunnassa. Ja näyttäisi siltä jotenkin, että työntekijät
on tykännyt kovasti. Et se palaute on ollut ihan, mulla on ollut oikeastaan ihan niin kuin hämmentyneitä, kuinka ne on sillä kiitollisena otettu vastaan 5 minuuttia. Ja mikä siinä on erityisen iloinen asia, että tämä on niin kuin sosiaalihuollon näkökulmasta tehty ja sosiaalihuollon asioihin, mutta tämän mittarin avulla on monialaisessa työskentelyssä pystytty niin kuin monialaisille ryhmille, kun ne on käsitellyt, niin pystytty vähän niin kuin tarkemmin avaamaan sitä sosiaalihuollon, niin kuin, että mistä se tulee siellä se kokonaisuus ja vaativuus, miten niitä mennään. Että jos vaikka olisi kuinka vaativa psykiatrinenkin sairaus lapsella, niin se ei välttämättä silti sosiaalihuollossa tule sinne vaativimmalle tasolle, jos siellä on ihan niin kuin kyvykäs perhe ja lähiyhteisö, jotka pystyy asianmukaisesti sen hoidon tutkimukset ja kuntoutukset niin kuin hoitamaan. Täällä on meidän tähän ei oikeastaan nyt pysähytä, koska tuo aika loppuu, mutta tämä on varmaan kiva näyttää, että mikä on tämä meidän alueen niin kuin ehdotus luonnos tästä mallista. Tämä on varmaan nyt aika lailla noiden, mitä Ritva siinä näytti, niin niiden välistä ehkä sillä lailla, koska meillä on ajatus, että meillä olisi kiinteä tämmöinen koordinoiva johtamistiimi. Että nyt varsinkin tässä alkuvaiheessa ja varmaan myöhemminkin, että kun puhutaan noin ison verkoston johtamisesta, niin se tarvii jonkinlaisen semmoisen ydinryhmän, jotka ensin hioutuu yhteen ja jotka saa sen yhteisen idean, mitä tässä ollaan tekemässä. Meilläkin on täällä, että siinä olisi niin kuin varmaankin substanssiosaamista. Meillä on SOHTE ja me ollaan nyt toiveikkaasti vielä nostettu sinne kysymysmerkillä siihen, että olisi ihana, jos siinä olisi jo lähtökohtaisesti mukana myös sitä sivistyspuolen osaamista. Mutta tärkeimpänä on se kehittämistutkimus ja tämä verkostojohtamisosaaminen. Ihan semmoista ammatillista johtajuutta, joka ei lähde sieltä substanssista. Et substanssijohtaminen on kuitenkin näillä verkoston jäsenillä olemassa siellä omalla tahollaan, kun he ovat muualta. Mutta se verkoston johtaminen on semmoinen taito. Ja siellä on, että kyllä me ajatellaan, että tietysti pitää olla myös tämmöinen joku ohjausryhmä, jossa olisi sitten kaikilta palvelutasolta ja kaikista substansseista jotenkin isompi, jotka harvemmin olisi siinä sit taustaryhmänä. Mutta sitten keskeinen osa, se iso osa, on tämä vaativan osaamisen asiantuntijaverkostot. Meillä on ollut hahmotelma semmoisesta sähköiselle alustalle toteutettavasta kartastosta, jossa olisi näiden, mitä näytin, niitä palvelutarvekokonaisuuksia, niin jokaisen ympärille semmoinen oma linjansa, joista sitten löytyy niitä nämä vaativan osaamisen ihmiset. Siellä olisi mukana myös tutkimus- ja kehittämisosaamista osaajia, jotta heitä voidaan oikeasti käyttää hyväksi ja konsultoida ja pyytää. Ja sitten on näitä, nämä tuli Ritvallakin jo, on osittain näitä kiinteitä OT-yksikköjä, työryhmiä ja tiimejä. Meillä on se ajatus, että siellä verkostokartalla voi tosiaan olla myös näitä, esimerkiksi se oikeuspsykiatriayksikkö voisi olla sitten siellä kartassa yksi pysäkki niihin asioihin, mitä tarvitaan. Ne on sitten tämmöiset työryhmät on niin kuin yhtenä kokonaisuutena. Ja nämä tulikin, että tärkeintä on tuosta mä en vielä sanonut sitä, että tosiaan nämä verkoston työntekijät, ne on pääosin erityistason työntekijät. Siellä voi olla jopa joitain niin kuin varmaan perustasollakin työskenteleviä, joilla on kertynyt jostain asiasta semmoinen iso osaaminen, että niitä voi olla, mutta heille pitää ehdottomasti jotenkin selkeästi kirjata se, että mikä on se heidän työaika, mitä he saa tähän käyttää, jotta siitä on apua. Heidän pitää tarvittaessa pystyä myös jalkautumaan, vaikka se onkin sit pääsääntöisesti sitä konsultaatiota ja sähköisiä välineitä hyödynnetään, mutta pitää olla aikaa siihen työskentelyyn. Nämä oli jo tutkimus- ja kehittämisestä nopeasti, että oikeastaan mä sanon vaan tästä sen, että me ollaan tähänkin jotenkin tiivistetty, että keskiössä OT-keskuksen tutkimus- ja kehittämistoiminnoissa on se monialainen tutkimus. Ihan se tutkimuskin olisi lähtökohtaisesti monialaista. Ja myös näihin, kun siellä on koko ajan kulkenut siellä alkuperäisissä OT-tavoitteissa esimerkiksi tämä näyttöön perustuvien menetelmien implementointi, niin me ajatellaan, että näissäkin tilanteissa OT-keskuksen vastuulla olisi nimenomaan niihin vaativimpiin ja monialaisiin asioihin niin kuin kehitetyt toimintamallit. Toki koko ajan tehdään yhteistyötä, että tämä on niin kuin osa sitä TKI-rakennetta maakuntien ja ylimaakunnallisen, ja siinä täytyy olla semmoinen selkeä yhteinen ajatus ja työnjako, mitä tehdään. Nyt mulla on aika loppu, niin mä näytän,
mitä meidän alueen on aika yhtenäisesti lähetetty ehdotuksena tähän, että mihin keskityttäisiin tutkimustoiminnassa, niin tämä varmaan tuleekin tämä raskaana olevien ja pikkulapsiperheiden päihdetyö. Siitä on ollut jotenkin valtakunnallisestikin nyt semmoinen, että kaikki tietää, että täällä sitä tehdään ja se varmaan on, mutta nämä on ne muut, mitä meiltä on ehdotettu. Kehitysvammahuollon ja tämä yhteisasiakkuudet. Erityisen vaativat eropalvelut varmaan tulee kaikille alueille joka tapauksessa. En tiedä, miten se tutkimus ja kehittämis, mutta se on niin semmoinen iso ongelma tällä hetkellä. Ja sitten on ehdotettu noita nuorten rikoksia. Ja tämä on viimeinen dia. Nyt mä lopetan. Tällä hetkellä mennään siinä aika loppuun, kun tätä on LAPE-työn puitteissa tehty ja koordinaattorilla loppuu työaika kohta. Me rakennetaan tämmöinen ehdotus OT-keskuksen rakenteesta ja toimintamallista. Tässä on vielä reilu kuukausi tehokasta peliaikaa. Ja siihen varmaan, että se on hyvin yksinkertainen, siinä on ne perusjutut, mistä me ollaan yksimielisiä ja mitä me tullaan ehdottaa, että tästä voisi jatkaa. Ja sinne tulee sitten varmaan tämmöinen, tuo voi olla aika pitkäkin tuo listaus niistä asioista, että mitä nyt on auki, mitä on ongelmia, kysymyksiä, mitä pitää jatkossa kehittää. Teille tulee palautelomakkeet, niin siellä on oikein tilaa tätä varten, että jos on mitään ideoita ja ajatuksia, niin laittakaa sinne, niitä vielä kerkeä koota. Ja sitten on tosiaan tämä valtakunnallinen myös yhteinen raportti, mitä me tehdään kovasti. Siis tämä on ollut tosi kiva tehdä, koska tässä on niin tiivis se valtakunnallinen yhteistyö. Ja nyt kun tässä loppuvaiheessa ollaan, että me ollaan tälläkin viikolla oltu päivittäin olla yhteydessä, kun me yritetään miettiä sitä loppuraporttia, että mitä sinne nyt sitten laitetaan, jotta me saadaan myös nämä kaikki alueet erilaiset mallit sen alle. Ja haluan nostaa nyt tässä vielä tämmöisen, että kun tosiaan tuo kansallinen OT-työ kyllä on jatkamassa, siis ei Rukkasen nimellä, mutta ajatus on, että siellä on nyt se tehnyt niin tiivistä työtä se porukka, että he varmaan ovat se ydinryhmä, joka jatkaa, mutta tämmöinen on iso kysymys nyt mietittäväksi, ei ole pelkästään meidän alue, vaan kaikilla muilla, että siellä on se ongelma, että nämä sosiaalihuollon edustajat Rukkasessa on kaikki LAPE-työntekijöitä, eli täältä pitäisi nyt miettiä, kuka on se sosiaalihuollon puolen jatkava ihminen. Mä oletan, että nuo meidän terveydenhuollon edustajat siellä varmaan on edelleen jatkossakin. Ja sitten yksi keskeinen, että tämä VIP-verkostojen kanssa tehtävä yhteistyö ei ole vieläkään niin tiivistäkö se pitäisi olla.